Kuvittele, että se on mun kyrpä. Okei. Sigma ball. Ai, Sigma balls. Mä työnnyn sun syvään, siis hitain työnnön, Tässä on mun runkkauspoitta. Tässä mä vedän esinahkaa edes takaisin, tässä sperma lentää tähän patjalle ja tää on ihan mällissään smekomassa tää patja. Mä ajattelen kaikkea ihania aikaisempia Sigma Girlejä ja mielikuvituksessa menen vielä eteenpäinkin tulevat Sigma Girlit mahdollisesti. Spliffi. Tänä iltana mä polttelen tätä täällä. Spliffi. Tää on huumetta. Mä nautin tästä, mitä mun päähän tulee huumetta. Ihana hajusia stringejä. Ai miten ihanaa. Ai. Kohta mä mällään nää spermaan.